No, mikä se on fiilis nyt tällä hetkellä? No, todella tyhjä. Onnellinen, mutta tyhjä. Oikeesti se oli ihan käsittämätön, että sieltä rupesi tulemaan niitä maita ensin. Ja sitten siinä vaiheessa, kun sanottiin Israel ja Portugali, niin siinä vaiheessa mä rupesin olemaan silleen, että okei. Ja periksi en tietysti antanut, en ainakaan myönnä. Mutta siis olihan se ihan käsittämätön oikeesti. Siis ei voinut. Siis oli tosi hyviä biisejä. Siellä oli 14 semmoista mun mielestä hyvää pop-sävelmää, millä oli täydet mahdollisuudet finaaliin. Ihan käsittämätöntä. Ei voi tajuta. Miltä se tuntui just sillä hetkellä, kun sit se Suomen lippu sieltä näkyi? No se oli shokki oikeesti. Siis se oli mä yritän tässä käydä vielä varmaan pari seuraavaa vuorokautta läpi sitä tunnetta, koska siis se oli ihan oikeesti jotain ihan käsittämätöntä. Nyt on tavoite saavutettu ja se on kaikista tärkeintä. Ja siis mulla on upea ryhmä, kaikki te, kaikki esiintyjät. Siis ihan järjettömästi kaikki tehnyt duunia ton eteen. Ja kaikista vastoinkäymisistä huolimatta saatiin ihan se paras isku tuohon justiin semi-esitykseen. Että ei oltu vielä iltapäivän kenraalissa ei oltu vielä ihan siinä, mutta sit vaan saatiin, niin kuin urheilijat sanoo, se huippukunto kohdistettua siihen semi-esitykseen. Eli oot tyytyväinen tuohon esitykseen? No siis todella tyytyväinen. Ja siellä oli se oli tavallaan ihan outo fiilis mennä sinne lavalle. Ei ollut aikaisemmin tuommoista fiilistä kertaakaan. Että tavallaan pelkäs sitä, että kun se on halli täynnä ihmisiä, niin menee lataus yli. Mutta ei... Se oli vaan nautti siitä 3 minuutista. Se oli jotain ihan järjetöntä. Olisi tehnyt mieli vetää kyllä ihan normaali 1,5 tunnin setti siihen vielä perään. Mutta eikö se ole kuitenkin ihan hyvä paikka se, minkä te saitte nyt? No on toki. Mä sanoin Karoliina tuolla pressissä, että ainakaan ei tarvi green roomissa hirveän kauan istuskella. Että pääsee loppupäästä niin sinne naatiskelemaan sitten, mitä pisteitä meille suodaan. No mitäs tästä nyt sitten eteenpäin? No siis kellohan on nyt paikallista aikaa vasta 3:30, mutta tämähän on meille tuttu, että me tähän aikaan vuorokaudesta istutaan bussin takaosassa keikkareissuja muistellessa. Paljon ruokaa, koska aika vähän tullut tankattua tänään ja tommonen 0,5 tunnin suihkusessio. Mä luulen, että kyllä me lähdetään unta ottaa kaali ja keskittyä taas huomisiin koitoksiin. Huomenna on taas tiukka päivä edessä. Mitäs tässä on sitten edessä ennen lauantaita? No huomenna on promo ja sitten sen jälkeen vähän promoa ja sitten vielä vähän promoa. Ja sitten mennään kuvaamaan ilmeisesti joku tommonen insertti johonkin paikkaan, en tiedä mihin, mutta nautitaan siitä. Milläs mieli nyt sitten sinne finaaliin? No nyt mennään tosi vapautuneesti. Nyt on tavoite saavutettu ja kaikki mitä tämän jälkeen tulee, joka ikinen piste, niin on pelkkää jälkiruokaa. Nautitaan siitä. Mites hyvää jälkiruokaa se sitten on, mihin päästään? No siis mä en ota tosta mitään paineita. Tää oli se kauden päätavoite ja se saavutettiin. Mä en ota mitään paineita. Me vedetään meidän show ja sit katsotaan mihin asti se riittää. Mutta siis oikeesti kova finaali tulee. Siellä on kumminkin nämä isoimmat maat ja isot starat esiintyy meitä vastaan. Niin nautiskellaan vaan. Siis tähän mennessä on ollut silleen, että siinä tavallaan tulee semmonen, rupeaa hyperventiloimaan, tavallaan happi loppuu. Mut siis jostain kumman syystä pystyi psyykkaamaan itsensä tohon semivetoon, että oli tosi hyvä fiilis. Et kun siitä mennään tavallaan monen vaiheen läpi, että isketään ensin korvamonitorit kiinni ja sen jälkeen mennään mikityspisteeseen ja sen jälkeen viedään sinne lavan viereen ja odotetaan siitä studio-ohjaajan merkkiä, niin siinä vaiheessa on yleensä ollut vähän psyykkaamisen kanssa ongelmia, mutta nyt oli semivedossa oli oikeasti, että sitä vaan venaset pääsi sinne lavalle. Siellä oli upea yleisö tänään ja paljon Suomen lippuja, niin totta kai se antoi ihan järjettömästi voimaa siihen hommaan. Ja sitten se ei ollut pelkästään itsellä se hyvä fiilis, vaan koko ryhmästä lavalla aisti sen, että kaikki nautti täysin siemauksen siitä hetkestä, kun oltiin siellä lavalla. Sen näki. Joo, toivottavasti. Ja mä edelleenkin luotan siihen, että se on se meidän sieltä Tohlopin Suomen semifinaaleista lähtien, että jengi aisti sen, että meillä on oikeasti hauskaa siellä. Me nautitaan siitä, mitä me tehdään. Eikä puristeta liikaa ja tavallaan liian teatraalisia. Että
just, että yritetään olla aitoja ja omia itseämme ja meidän biisin ja meidän bändin näköinen, niin mä uskon, että se välittyy jo kotikatsomoihin kanssa.